Meillä on tällä hetkellä niin kolmessa eri kuormaissa niin mScalesin vaate. Me ollaan oltu ihan tyytyväisiä siinä mielessä, että sä saat itse tehtyä niin ne kaikki punnitukset. Sekä nämä kuorma- ja punnitukset että sitten on vaakapunnitukset. Ja eri astioissa meillä kulkee tavara, niin sä pystyt koko ajan niin ennakoimaan sen. Niin laitat tuotteen valmiiksi ja ajat vaalle, niin sulle ei mene siinä kuin parikymmentä sekuntia, kun sä jatkat matkaa ja se on punnitus tehty. Et tietyllä lailla se on sujuvampaa, että sä pystyt näillä koodeilla niin kaikki jätelajit ja nämä astiasiirrot, niin sä saat ne tehtyä helpommin.